No niin, morjens murmeelit. Tervetuloa Joren kokkikouluun. Vittu, kun piti tulkoon ikkunat huuruseksi. Täällä käy perunat kattilassa. Rupeamme valmistamaan tuota. Tää on tyhjä, mutta onhan se niinku tippa. Tää on vähän kuumaskin jo. Mätäisin siksaudella tohon ja... No. Mä etsin rasvaa ja kannelle. Miten mitään. Eli mulla täällä on rasvaa. Aika niinku silleen sopivasti. Sitten 3 tollasta kukkurapäistä. Lusikallista sinne rasvaan sekoitetaan niistä sellaista tahnaa. Näin se sekoittuu täällä. Tää nyt, jos tekis ruskeet kastiketta, niin näähän pitäis ruskistaa. Ei ruskustaa. Tää sen nimipää jolla on niin omituista. No kakku, ne on hyvä. Olisiko pitänyt, ei pidä enempää laittaa. Tästä tulee sellainen 3 päivän ateria, kastike ainakin. Tätä ei oikein voi näyttää. Voi. Ja vitut voi. Se on lähetetty vehnäjauhot. Sitten vaan sotketaan tänne. Niin rupee suurustumaan. Sinne voi laittaa heti tässä vaiheessa sipulit. Tää on niin sanottu valkokasti. Valko sipuli kinkkukastike. Noin. Se lähtee siitä sitten suurustumaan ja se nyt siellä on kinkkusuikaleet. Mä rupean hämmentämään tätä nyt. Kokeilkaas, murveit tehdä joskus itsekin tällaista ruokaa, ettei aina pizzaa vedä nassukkaa. Tää on muuten aivan sairaan hyvää perunoitten kanssa. Ai niin, kiljukuppi pois tuolta. Vittu, kun se oli vähän jäähtynä, sit pääsin mittamaan. Et se on liian kylmää. Menipäs se nopeasti pakastimes. Au! Kompas lomaa sukki. Vitun villasukka täällä venyy ja paukkuu. Katsotaan miten paksuu tästä nyt sitten tulee. Hetkin, kakkonen puolikas, kun mä kertaa sekoittelen. Ihan kauhea nälkä. Mä oikein ootan, että mä saan tätä vetää kitusiin. Se suurustuu ja suurustuu. Jauhoja mä en sinne enää lisää laittaa pois se. Maitoa voi joutua lisäämään. Mä menen roskikseen. Nämä tässä suurustuu, tarkistamme perunoitten kypsyysasteen. No vittu, se tulee sellainen höyry laseille. Joo, nää on aika hyviäkin jo. Kansi ei ole aivan järkevä. Kiineen. Niin on, se käy kolmosella. Sitten se 2,5 toi takalle. Tätä tässä hämmennellään niin kauan, että se saostuu, että siitä tulee sellaista hyvää paksua. Suolaakaan ei tietysti välttämättä tarvi, mutta kun mulla on vähän suolan puutosta. Tätähän voi tietysti maustaakin kaikille.
mausteilla, mutta kyllä noista savuvinkkusuikaleista tai mitä noin tulikaan näin, tuli vaan, oli nämä savusuikaleet. Että ei se tarvitse tota noin, siis oikeastaan mitään muuta. Nyt tää rupeaa vähän paksunemaan. Oi, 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 oi. Oi, oi, mitähän tässä kertoo, jos perkele, että jos tuossa noin jotain, mä pääs maistan. On sitten toinen. Suvala, sipuli. Ja näistä savusuikaleista irtoaa sitä. Tää rupeaa jo paksuutumaan mukavasti. Helppo, nopea, halppa. Se on vähän, se on ainakin 3 päivää tästä. Ehkä 4. Riippuu paljon mä laitan. Mä laitan tätä aika paljon tätä kastiketta sitten pottusten päälle, kun mä laitan ensin potut lautaselle. Ai ai, kun suurustuu, suurustuu. Maito palaa helposti pohjaan, niin sitä pitäisi hämmentää koko ajan ja selkä tulee kipeäksi, kun tässä seisoo perhana. Joo, tää paksuuntuu aika mukavasti. Täytyisiköhän lisätä vähän maitoa, niin saa tavallaan enemmän kastiketta. Katsotaan nyt, mitä paksuutesta tulee. Ai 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 ai. Että kun koko viime yön nukkunut tämän lonkan varassa, niin kyydellään, niin vetäsinkin ihan tosi hyvät unet. Täytyy lähteä viemään tosta 2 nokka-akselia postiin, niin sitten mä käyn samalla. Mitäs muuta mun piti siellä tostaa? Tai siis tehdä. Enpä mä enää muista, kun sit taas tuli se kohta päätpätkä. Nyt tää on aika paksu. No. Rittässä se on jo plop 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 plop. Mä laitasin vähän vielä maitoa, niin tulee samaan rahaa isompi kasti kuin samalla keito. Tää on sitten hyvä, kun perunatkin on kylmiä. Sen jälkeen nyt se on tietysti lämpöisenä, mutta sen jälkeen kannetaan vesi pois ja pistetään ne, tota noin, syödään nyt mitä syödään. Sitten sen jälkeen on hyvin helppo tota noin, tehdä tota noin, perunoit kuori ja laittaa lautaselle ja tätä pari kauhallista päälle. Niin tulee sellaista kissanoksennuksen näköistä ruokaa, mikä on helvetin hyvää. Joskus näyttänyt se, mä en näyttänyt koskaan, miten se valmistetaan. Ihan samalla lailla kuin ruskea kastike, mutta niitä jauhoja ja rasvaa ei ruskisteta, vaan heti maito sekaan ja mitä enemmän jaksaa tässä hämmentää, niin sitä vähemmällä pääsee pannunpohjan raaputuksesta. Miltä tää nyt maistuu? Tää on vähän. Mallauta. Tää on siis mun, ilman muuta mun top 5 ruoassani ihan kärkipäässä. Tästä saa vähän maitosta proteiiniin vai poistuu. Oho! No niin, nythän te olette nähneet sitten jo tämän asian ytimeen. Nyt täytyy laittaa. Nyt mä laitan ton pullon. No niin. Otan sen roskikseen. Sitten kun kastikkeet on syöty, niin jääkaapissa on, siellä on makkaraa, jauhelia, pihvejä, YMS. Tota on, niin no sipulia täytyy ainakin ostaa.
Ai ai, kun tulee paksuu. Hyvä. Ja voi sammuttaa. Nyt on mulla sammuttaa. Säästä sähköä. Mitäs maistuu nää savusuikaleet? Mitä et halut tulla yks suikale? Noin tinkku. Kyllä tää riittää. Tää on nyt sellaista aika. Aika tahmeena. Niin, kaupasta sipuli, niin paistinperunoita varten, no sille ei mitään kiirettä. Mä vien noin nokkaakseni tänään postiin. Ja sitten jos käytäis vaikka viinakaupassa, kun en oo pitkää aikaa käynyt. Saatan ennen tää vaiheessa vähän kylmäksi. Mitä se on 12 asteista? Toivottavasti se on. Vaihdan siihen mun kiljunne uudet hiivat. Toivottavasti tää nyt ei kärtsää. Ei se enää kun levy ei oo päällä. Tää on just sopivan tahmeita. Vähän autoin puhaltamalla tätä näin ensin, et se. Poks. Muutama tippa lasketaan läpi. Tää lämpenee kädestä ja viini. Se on 12 astetta, kun se viini tällä kapilaariputkella mitataan. Kyllä tää hyvin tulee läpi. Sekoitetaan. Sitten kuoritaan pottusia. No niin. No nythän tässä maistuu jumalauta jo alkoholiin saman verran kuin kossussa. Missä vitussa se kapilaari? No, tää voi olla kyllä vähän liian sakkasta tähän mittaukseen. Vittu, sit on vaikee nähdä. Joo, siellä se menee. On nyt 14. Siitä tulee vielä 2-3% mahdollisesti lisää, koska se käy hyvin jytinällä. Tarvitsis huuhella. Näetä se tohon tippumaan. Mä en voi oikeastaan siihen, kun pitäis kaataa perunoispesi pois. Mitäks mä tän voin nyt laittaa? Entäs mä tiedän? Täytyy puuhailla kohta siitä läpi niitä. Tuosta täytyy tehdä, että on jalan liian kylmää. Niin. Tää on vittu tämäkkää tavaraa. Aivan sairaan hyvä.
Ai niin, no entäs enempää tässä kuorta? Perkele, kun hyvää. Ruokatavarat jääkaappiin ja toivotan kaikille hyvää päivää jatkoa. Täytyy kohta lähteä villaroimaan, se oli ihan hyvä keli. Tässä kamerassa on sellainen juttu, että kun mä sanon lopuksi moro ja painan sen jälkeen, niin siitä jää niinku se moro ja ehkä jotain muutakin vähän sanomatta. Meneeköhän tää vähän niinku takapakkia sitten. Nyt mä sanon, että hyvää päivän jatkoa.